Noin. Tuossa käsittelyssä tämmönen Samsung Galaxy Note 10,11 tässä akku vaihtaa. Ja tää pitäisi niin kuin nollata resetoida, että täältä lähtee kaikki ylimääräinen pois, että saa antaa lapsukaiselle käyttöön tämän. Ja se akku on vielä jossain matkan varrella tullissa ilmeisesti, mutta tehdään nyt se nollaus tässä vaiheessa ennen kuin se akku on saapunut paikalle ja jatketaan sitten videon kuvaamista, kun on se akku paikallaan. On akku saapunut tänne asti. Eli katsotaan miten sitä toimii. Virta päälle ja volume alas. Niin pitäisi toimia. Virtanappi vissiin voi nyt tässä vaiheessa päästää pois. Mutta pidetään tuo volumenappi allalla ja katsotaan tapahtuuko mitään. Sieltä tuli kaatunut Androidin logo volumenapeilla. Sitten jos kamera ehkä tarkentaa, niin volumenapeilla mennään Wipe Data Factory Reset ja virtanapilla hyväksytään ja sitten sieltä klik, yes, delete all user data, klik. Sitten se vähän aikaa raksuttelee. Formatting kakke data wipe complete reboot system now. Ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Lupa pilipatukset. Ja kamera tarkentaa siitä toi ratina johtuu, se ei ole mikään. Itse asiassa otetaan tuolta klik tarkennus pois päältä ja katsotaan, että onko siinä suurinkaan piirtein tarkka toi kuva, eikä se sinne päin on. Pohtii, miettii. Nyt vibra vähän tärähti, että jotain tapahtui. Noniin. Se kyselee siellä SIM-koodia. Laitetaan sinne SIM-koodi. Eli SIM-koodi ei ole se, mitä mä luulin. Niin. Jatketaanpa jossain vaiheessa myöhemmin, kun soitetaan ja kysytään SIM-koodia. Taitamme jatkaa muutenkin tätä videota sitten, kun on se akku täällä.